Moi, mun nimi on Roger Raittomäki. Tervetuloa mun kanavalle. Tällä videolla sä pääset mukaan, kun me tehtiin syyslomareissu Tromssaan Norjaan. Nyt mennään katsoa, mitä siellä nähtiin, minkälaisia maisemia. Tuu mukaan. All right. Nyt ollaan saatu porukkaa enemmän kasaa ja lähdetään haikkaamaan. Ai vitsi, katsotaan mitä tässä päivässä tulee. Upeat maisemat, upeat juttui, paistaa, hengästyttää, kaikkea. Huhhuh, siisti. Kokemisarvoinen paikka. Vähän spottiin, otetaan kuvia. Nice. Okei, nyt ollaan haikattu tuolla takana. Käytiin tuolla korkealla. Ja aivan uskomattoman hieno maisema. Huhhuh, voi suositella todellakin kaikille, jotka tuutte, jos haluatte haikkailla Pohjois-Norjassa, niin tulkaa Tromssaan. Täällä on niinku upeat maisemat. Sielu lepää, saa makkaraa. Makkaraa paistettiin ja nautittiin se seurasta, toistamme seurasta. Huhhuh, nyt mennään.